teille 500. En ois kyllä uskonut, että ois 500 kaikki saanut täyteen. Nähtävästi siinä meni sitten 500 tilaa ja täyteen. Ja videot tässä nyt ei oo, on tullut vähän hitaasti, kun on ollut pientä motivaation puutetta. Ei oo vaan jaksanut tehdä mitään videoita hirveemmin. Nyt tästä tulee ainakin tossa 11.6. on Kouvolan miitti. Niin siitä tulee ainakin videota. Ja sitten tilasin tähän VR nää 180 hilppeet ja Malossin nokka-akselin, niin teen todennäköisesti vertailuvideon, mitä eroa 125 ja 180 ja mielipiteitä siitä ja muita motovlogeja. Niitä ideoita tai aiheita voisitte ehdotella noihin motovlogeihin. Että sais niitäkin tehty useammin, kun ei oikein hirveämmin keksi mitään aiheita. Vaikka ei nyt välttämättä mitään aiheita tarvii olla. En osaa niinku puhua kameralle sillä, jos ei mulla ole niinku jotain aihetta. Se on niinku, jos mä nyt yritän mennä tekemään video ilman, tai motovlogi ilman aihetta, niin voi olla, että me kuvaa kun 30 minuuttia, mä puhun niinku 30 sekuntia siitä videosta.